over the hills and everywhere. Damo lo stesso davvero, ma sei sincero e damo per sempre lo spero. No, hilpati hippa, isännät. Hilpati hippa, herra presidentti! Voisit sä heittää mut pikipäin Hämeenkyrön ja takasi? Pikipäin? Vähän sinä toi kuin parisataa kilsaa. Tosta kakkosesta 40 en myytäisi mun päälläni. 48, ja tuliko muuta? Mahtuisiko samalle kortille vielä tää keissi? Pirkka-Pekka Petelius, Vesa Vierikko, Taneli Mäkelä ja Mikko Kivinen palaa MTV3-kanavalle Akkaa päälle -sarjassa tammikuun alussa. Ja maistuiko, kiitos. Akkaa päälle. Ensimmäinen tammikuuta alkaen. Beautiful girls, fast cars, coffee tasting like shit, lot of olut and makara. We are Fabio and Fabrizio. This was our summer in Finland. Crazy! The skin is burning. Everything is burning. Hän oli yksin. Vastassaan kaikkein pelottavin. Meri. Häntä pidettiin hulluna, mutta hän päätti toteuttaa unelmansa. Tulossa kaikkien aikojen merispektaakkeli. Tarina miehestä ja hänen ainoasta ystävästään, Virmasesta. Martti Suosalo on Tom Hanks suurelokuvassa Jallis. Hessu, Roope, Pluto ja tietenkin Mikki Maikkarin rakastetuissa Disneyn klassikkopiirretyissä. That's hard to believe. Lauantai-aamuisin Maikkarilla. Jos vain tahdot uskoa, siellä hieno koulu on aivan verraton.